Suoraan tien. Ari Kotsila kakkonen lähtee tuonne Kabukicholla elaa tässä Tokiossa. Erittäin hyvä kuljettaja. Osaa vetää vasemmalla kaisella. Siellä on paljon tuttuja täällä. Mulla vet, mä reilusti vaan tietä täällä. Mulla vet, mä got my girls. Vähän look, tuolla... look, no. Ratissa on vähän huonot välitykset, se joutuu veivaan sitä aika paljon tosi hyvältä vaihdekepillä. No niin, ja on muuten helvetin pieni rattikin vielä, kun se ottaa kiikku. Pitäisikö torveen painaa pikkasen, meillä alkaa vähän... Se veivaa tuota tattia oikeesti ihan raivolla tossa.